Moikka! Mä ajattelin aloittaa tämmöisen TikTok-kanavan liittyen OCD:hen ja ahdistukseen. Ja mä nyt oon miettinyt, että miten mä oikein aloitan tämän videon, joten noilla sanoilla mä ajattelin tän nyt aloittaa. Ja mulla on ollut OCD, siis pakko-oireinen häiriö, yli 10 vuotta. Ja nyt 3 kuukautta sitten mä sain tietää oikeastaan, että miten tästä voi alkaa voimaan paremmin, niin kuin vasta 3 kuukautta sitten, ja mulla on ollut tää sairaus jo yli 10 vuotta. Ja mä ajattelin, että mä en täällä Suomen TikTokissa hirveästi nähnyt tästä aiheesta puhuttavan, niin mä ajattelin, että mä voisin aloittaa tämmöisen kanavan just ahdistuksen, pakko-oireisen häiriön ympärille. Ja mä oon ottanut itse niin hirveästi selvää asioista, mitkä on auttanut mua jo tässä ajassa voimaan todella paljon paremmin. Niin mä ajattelin, että tää kanava voisi olla semmonen, mikä voisi auttaa sit myös muita. Koska tää sairaus ja ahdistus ja mielenterveys OCD, niin tää on tällä hetkellä todella lähellä mun sydäntä, koska tiedän itse siinä niin kauan eläneenä ja kokeneena, että miten se voi viedä toimintakyvyn täysin ja oikeasti että tuntuu, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin vaan tehdä rituaaleja ja helpottaa sitä ahdistusta ja aina pakoillut sitä ahdistusta tunteena ja näin, niin mä ajattelin, että mä haluaisin jotenkin tuoda tätä sairautta enemmän ilmi, että miten tää on esim. Mulla ollut, mitkä on auttanut mua pääsemään vähän jo parempaan päin ja niin jotenkin tää asia on mulle tosi henkilökohtainen ja sit kun mä oon aina ollut semmonen, että mä en oo koskaan pystynyt puhumaan tästä siis tällä tavalla avoimesti kun vasta nytte. Mä oon pitänyt tän aika paljon silleen itselläni, että mun puoliso on oikeastaan tiennyt ja läheisimmät kaverit, mutta että nyt mä oon pystynyt kertomaan tästä oikeastaan vähän enemmänkin ihmisille ja silleen, että en enää häpeile sitä sairautta ja oireilua ja ahdistusta ja sitä stigmaa, mikä siinä ympärillä on, että hei, että mulla on tällainen mielenterveyden häiriö. Niin, joo. Niin tervetuloa seuraamaan tätä TikTok-kanavaa. Mä aion jakaa täällä kaikkia vinkkejä ja mitkä on mua auttanut voimaan paremmin ja jakaa tietoa tästä sairaudesta ja ylipäätänsä ahdistukseen ja näin. Niin jos tää aihe kiinnostaa ja tiedonsaanti ja just, että miten voi alkaa voimaan paremmin ahdistuksen kanssa, pakko-oireisen häiriön kanssa, niin tervetuloa seuraamaan.